As at the other end of the internet, following the live stream from Senate Square, Helsinki, Finland, the heart of our capital. Welcome to Helsinki Festival and welcome to 100 Guitars from Hell. This next number was ordered by Helsinki Festival from Aleksi Laiho, the guitar god of General Voodoo, specifically to open Helsinki Festival on 2015. The composition is done for a core band and 100 electric guitars. The applications to perform were sent out through YouTube all across the world. A jury selected the first shortlist from which Aleksi Laiho himself chose the 100 guitarists who will perform here in Helsinki tonight. We have guitarists from 22 different countries. Of course, some of them are Finns, but some come as far as from Buenos Aires, Argentina. We have people from Japan, we have people from the United States of America, different European countries, and they will perform the world premiere of 100 Guitars from Hell tonight in just a second. So, the band came together for first group rehearsals day before today, on Wednesday evening. They started at 5 o'clock and they practiced until wee hours of Thursday morning. Then on Thursday they kept on practicing, and last evening they decided that, well, this is ready now. What you're about to see now, next, ladies and gentlemen, is some behind the scenes material from the rehearsals for 100 Guitars from Hell. Aleksi Laiho, metallimaailman palvoma rock-jumala, mies, jonka tahdonvoima saa kitaran sylkemään riffejä kuin konekivääri tulta. Kele, Plektro. Laihon arvottomissa käsissä on syntynyt uusi metallispektaakkeli, teos 100 sähkökitaralle. Edelleenkin toi koko idea kuulostaa niin älyttömältä. Mielestäni toi koko juttu kuulostaa just sellaiselta, minkä Steve Vai voisi tehdä ja varmaan tehdä hyvinkin. Kyllä mä siinä olisin messissä ihan samat tien. Mä nyt lähestyn sitä silleen, että se on biisi siinä missä mikä tahansa muukin biisi, mitä mä oon aikaisemmin tehnyt, mutta koska jostain se on lähettävä ja se on yleensä se vaikea juttu aina. Että mä en osaa jotenkin nähdä sitä päässäni vieläkään, enkä kuulla sitä päässäni, mutta siis kyllä mä sen saan revittyä jostain. Joo, nyt muuttaminen kuvataan. Säveltäminen 100 kitaralle on lähempänä sinfoniaa kuin perinteistä rock-riffittelyä. Stemmojen kanssa tuskailu on vienyt Laihon musiikillisen mukavuusalueensa rajoille. No, siinä on siis mun lisäksi, että siinä on 4 kitaristia ja jokaista kitaristia kohden on sitten se oma sektio. Ja sitten mä otan totta kai ideoita vastaan ja siis sen takia mä oon myöskin valkannut siihen tyyppejä, jotka ei oo just ihan tästä headiskenestä, että siinä just tulisi vähän enemmän jotain eri meininkiä. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun kaikki on kirjoitettu, niin kyllä siinä pitää tarkkaan seurata, koska muuten se menee aivan sekoiluksi, jos kaikki rupeaa se jotain improvisoimaan ja siis
Hi! How's everybody doing? Good? Awesome. No siis tämähän oli ajallisesti niin haastava juttu, että mulla ei silleen fyysisesti oikeesti ollut aikaa